Kukaan kuuntele kertsoja, mitä vittu. Päästään meidät täältä. Mitä se oli? Korvamaton! Jes, se lähti pois! Eiku hetkonen, se tulikin takaa. Hei, kato, se on korvamato. DRN Örmaske. Örmasken. Korvamaton. Korvamato. Korvamaton. Se rikkoo tästä. Korvamato. Se on korvamaton. Tähän kohtaan pitäisi varmaan tulla kertsi, mutta mä en kyllä jaksaisi enää kertaakaan vetää kertsiä. Siinä joutuu niin paljon hokeista ihme korvamatoa. No jos nyt kuitenkin vielä yhden kerran. Biisi on tarpeeksi pitkä. Päästään meidät täältä. Mikä?